Minä olen Karoliina Nikitin ja minä täällä yritän myydä kenkiä. Ihan kuitenkaan tavallisista kengistä ei taida olla kysymys. Ei ole, nämä on kierrätysmateriaaleista tehtyjä kenkiä. Minkälaista materiaalia käytät kenkiin? Vanhoja tekstiilejä, vaatteita, kodin tekstiilejä ja sitten pohjaton auton kuramattoa tai sitten on niinku tämmöisiä kenkätehtaiden ylijäämä- ja poistomateriaaleja. Että kaikki on periaatteessa kierrätettyä, mikä mahdollista. Kuinka kauan kestää valmistaa yksi kierrätyskenkäpari? Mallista riippuen sanotaan, että pari tulee päivässä. Saattaa mennä pidempään ja joku tulee nopeammin.